Porukoita tuli kahtomatta mikään pahana korona. Ai jäätelä on. Perkele. Kuka täällä vittulla vittu? Häh? Mitä jätkä? Mitä mies? Onko lasti kunnossa? On lasti kunnossa. On kyllä onneton paikka. Ei vittu. Kari. Sähän ukko siivoo tuolla kato terassi. Ei vittu. Nyt soittaa se vitu. Missä ne on mukana ne menoti? Minäpä sanoin sille vitu yhteistyökumppanille, että tulepa meidät viemään nyt sinne paikka, missä ne on. Ei vittu oikeesti. Tässäkö on se menotie? Kato nyt tuonne vittu. Ukkor siivoo tulee ottais tuolia. Ei vittu. Sanoit, että tullaan taksilla tähän. Taksilla. Ei vittu. Tuossako se on menomassa? Ohoi. Life is life. La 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 la. La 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 la. Noniin! Vittu se lähtää! Vittu! Lähti mukaan! Se lähtää! Mäpä näytän, niin mulla on tämä Havaijipaa päällä. Mitä vittua? Katkesko ke? Mitä vittua? Miten nämä reimit rätiirit tästä? Vittu. Vittu. Perkele. Älä koko. Anna se olla. Toukka on föönattu. Toukka on föönattu taakse. Tiedä mitä se tuli. Ja se edellisellä kaudella kuvoisi, että hän pistää yliasteen menemään. Sitten asevoimien ylipäällikkö ilmoitti kyllä. Hey, excuse me. Where is my bag? Suomessa on 50 metriä. Se on jossain vittu toisella puolen tiellä vittu. Se on 350 metrin päässä. Se on 350 metriä täällä. Kari, elää sinne menee. No millikka vittu tuolta se lähtee saa? Käri. Mitä sinä Käri Hermo? Hoida edes pankkikulut. Vittu, jos hävität pankkikortit, ei se minun mukaan. No ihan sama, ei sillä enää. Minun pitää
Minä soitan nyt tänne No pakkia. mitä vittua, minä oon syypää. Et sinä... Esimerkki siitä, kuinka tässä Heikensi maalissa, kuinka Yhdysvallat sitten nopeasti nämä pystyy käyttämään. Urosella on tilaa. Vedä! Mikä sinne meni? Mikä on osa? Mikä sinne meni? Menikö sinne kiekko? Vittu meni! Vittu! Mikä sinne meni? Oliko se kiekko? Oliko se? No vittu! Oli! Perkele! Vittu! Mikä sinne? Vittu! Voi äiti ja elämän vitun! Saatana uivana. Nyt Kääpiöjokke. Mitä vittua? Kattokaa tonne karaoke-tauluun. Kääpiöjokke. Mitä Mikä vittu toi on? ne on varmaan, ne laittaa varmaan, netin kautta Ton, pystykö ne mulle laittamaan? Ei vittu. Ne varmaan netin kautta laittaa, se biisiä. Ei vittu. Ruppeeko ne saatana soittamaan tätä saatana kappaletta tuolla? Voi vittu. Ei vittu nyt! Ei. Minkä takia sinä et vetänyt? Minähän sanoin, että tää vejää. Se pitää heti vetää sitä, kun se tullut se paikka. Vittu. Topias Hynninen ja Konsta Helenius. No niin, kato nyt on minä siitä! Ai vittu! Mikä on? Onko se? Onko se siellä? Onko siellä mun saakka? Katsokaa nyt! Vittu! Mihinkä se upposi? Onko se siellä? Ja siellä se on! Mitä vittua tapahtuu? Sieltä lähtee! Kato! Mikä se siellä upposi? Mikä se siellä? Kari! Mikä upposi? Siellä on! Mihin se upposi? Missä on? Ja siellä ja... Sano sinä. Vähän on tänne teille, mikä tää esiintyjä on Ainut nyt vittuus. Nyt on paras, että... Ja mitä vittu siitä? Mene tuonne. Joo, mä menen tuonne sisään. Ei kun sinä olet... Siellä saa polttaa sisällä. Ihan sama sama kuin pottaa sisällä, mutta sinä olet mutta vittu. Rillikää. Se on hintti. No problem. Paanu vittu, mitä probleemissa se on vittu sitä saa. No problem. Kesät Laurent koulussa. Eilen kävin tuolla laivalla, niin ostin 7 hajuvettä. Paljonko ne meni? 6-7 tuolla. Käräjäpäivänä, niin ajattelin vähän itseni helliä sinne, kun käräjillä jo olemaan, niin pakkohan sitä hajuvessiä vähän sijoittaa, kun lehdessäkin oli, että ei sano kuin 360 sakkaa kuin minitulot. Kato, keskustella se enempää täällä. Kiitos Pentti, sitten olisi Sepi. Kuka se on Suomessa ykkönen? Edelleen minä oon tulla ykkösenä täällä. Mä en tiedä, miten ne Iippana persinuolijat, niin Iipa sopii ykkösestä. Edelleen olen ykkönen. Pienet sille. Minun piti ihan itse käydä tilasta kahtamassa, onko se muuttunut, mutta ei samalla. Vielähän me ollaan ykkösiä. Ei tarvii pitää muuta puhua. Riemu mielin rintana, lopulta onnestaan. Joo, takapakki, niin mistä ne kato, kun on Iippanaa ja tuo persenuolilta, niin pitää väännelemaan, jos se tulee tänne mainostamaan. Nehän tulee mainostamaan sitä Iippaa tänne, kun meidän persenuolit. Edelleen on... Vittu, tää on rumanäköinen ämmä ruuvussa saa. Tää kuuluu taustamusiikkia, perkele. Vittu, tää on rumanäköinen ämmä. No, mitä lukee tuo?
Pikkusen ootte nappeja vetänyt sillä, niin ootte vittu hurmiossaan sillä, mutta vittu kun minä tulisin sen kämppään, niin mä pätkäsin jotkasta piähän, se muista sinua vittu ämmä, niin ensimmäisenä vetäisi tuota rummaa ämmää, sinua vetäisi ensimmäisenä pataa. Sen jälkeen lähtisi hemppu ja sen jälkeen lähtisi se vittu saatana nuiskamuukku, ne sitä taastata vittu, niin. Ja sinä saisit ensimmäisenä ämmä turppaa, minä vetäisin ensimmäisenä sinua leukka, sen jälkeen lähtisi hemppu ja sen jälkeen se vittu nuuskamuikku, ne sitä taastalta saatana vittu vasemmalla sivukoukulla vittu päähän vetää se lentä seinään vittu. Mutta sitä minä en tiedä, monetako minä haluan. Kari on hävinnyt. Repo vittu. Kari on hävinnyt. Mutta mihinkä se on hävinnyt, niin se on arvoitus. No minä joskus aamulla. Sitä minä joskus odottelen. No, ylös. Älä ruppe siihen nukkumaan. Siinä on prosentit vähennä. Saa on 10% heti pois. Tässä kujassa niin 10% heti pois. Tom saa 69 Suvasi-kanavan. Miettikääpä, kun minun pitää tämä saada villoa. Aloitellaan, että milloin aloitellaan. Aloitellaanko se tännepäin huomenta, niin sitähän ei tiedä. Myöhään lähdettiin, kato niin, tänne herättiin 3:30, 3:30. 6 aikaa aamulla lähti kone Virosta niin Helsinkiin. Virossa tekivät huumetestin mulle. Sehän on semmonen pikatesti. Ei sitä kukaan ollut ilmoittanut, kun nehän tekee se pikatesti, niin huumetestit vettävät. Teipillä vähän testejä vetelevät, niin. Mutta lennolla ei ollut mitään ongelmia. Finnari isolla koneella tultiin, ei mitään ongelmia. Näin mä pistää kiinni. Mitä tiedät sitten? No niin, ei nää höpötä nyt. Lääkäri höpötä nyt. Kuitenkin niin näin. Hei Kari, ei tiellä ei tappojuttuja. Hei. Okei. Tiellä ei ruveta mitään tappojuttuja puhumaan. Mä tiedät mitä tiedät sitten, mutta tässä striimissä ei puhuta mitään semmosia. Tiedät mitä tiedät? Anteeksi, tuli vaan vihaa. Joo, mutta ei täällä mitään semmosia. Joo, anteeksi, tuli vaan vihaa. Tiedät mitä tiedät sitten, mutta ei täällä mitään semmosia höpötetä. Semmosia juttuja. Joo. Eikö mun parapasi? Ei, se ei parapasi. Mutta maailmanmestaruus on hieno asia, mitä voi olla tällä hetkellä. Niin. Mutta minun pitäisi päästä puhumaan näille. Koettakaa nyt jollain saada tuo pituun päävalmentaja sinne pituun linjan päähän, että minä pääsen puhumaan näille nuorille miehille. Minä kun pääsin eräällä tavalla puhumaan näille, mä sitä vittu pojat, se on nyt semmonen homma, että... Kuulika. Mä sitä vittu. Tänään ei hävitä. Me hävitään ehkä 90 matsista, mutta tänään ei ole se päivä. Milloin? Onko siellä? Onko siellä? Lähetti nää vittu. Karilla kahtoo tonne Sleemen kattille ja Tonin kittille, niin...
Mä sitä vittu pojat. Muina päivinä voidaan hävitä tämä matsi 90 kerrasta, mutta... Siellä se touhu. Mikähän sillä nyt on... Tästähän me nähdään, että... Washing moppi. Nyt se vaihtaa V. Laittaa USB sisälle. Vanhan V se poistaa tähän säiliin. Tuonne mennään likainen vesi. Otetaan mä sieltä isompia kuin pukeinakäitä. Puke. Menepä ulos. Tyrsimmästä. Puke. Ne ulos. Ei se nuo on ihan hyviä nuo. Karikin tykkää noista Hesburgerista. Nyt nuista tykkäs. Niin, ne joukaa kässinen korkkeri ja tuolta leukkoon venyttelin perkele. Niin. Ja sormata ihan... Nuissa ei ole liikaa mäjöneen. Minä typeripäässäni istun siihen. Kato siihen karhukorran paikalle, missä se yleensä nukkuu. Karhukorra rupesi saatana... Hyökkäsi suoraan minun korvaan saatana kiinni. Repäisi minun korva irri tuosta ja... Seuraavana viikonloppuna niin minä menin isäni luokse niin... Siksi sinä kuulettiin niin huonosti nykyään. Isäni luokse menin saatana seuraavana viikonloppuna niin minä kysyin, että missä se karhukoira on niin... Se oli hävinnyt. Kato, kun oli tappanut. Se oli tappanut sen saatana koiran, kun ne oli käynyt minun kimppuun. Ja se karhukoira oli... Niillä oli kato karhukoiran jäniskoppi. Ne oli vierekkäin, niin siinä oli jäniskoppi oli ja se karhukoira, niin se karhukoira oli vetäissyt sillä korvan repäs irti sitä häkin välistä. Niin. Kaalimäärästä. Häh? Tietysti kaalimäärästä, kun molemmille tehdään fritsut, kun ei tuossa imurissa yhtään mihinkään. Ei siinä ole tehoja yhtään. Ei ne tissiposkit säästää kohdalla, kato kun... Tissiposkit sanoo tuotekaan mintupullon aikaisuutta melkein täyttä, niin... Ei me semmosia voi tekemään. Tuossa on 50 kohdalla, 50 subia. No ei, 50 tehdä mitään. No se olisi helppo kuitenkin, kun ei se olisi nyt toisen kauan. Oot sä homo? Ei kun ihan vaan vittu. Oot sä homo ja vittu ite oot Maijavi saatana play Englishiksi, niin saatana minun houkuttelemassa perkeltä. Missä on kaikkia vittu homoja täällä. Mutta ei se nyt play Englishiksi mennä, mutta sinä taidat olla homo. Onko Kari piilohomo? Itehän houkuttelit saat mennä ritsu imumissa tuossa. Imurillahan minä, että imurilla tehdään, mutta nyt... Mitä sopia? Kuka sen laittoi? Kuka ne laittoi? Map 112. Mitä vittua? Kiitoksia. Nyt ainakin otettu minttu. Kato. Map 112 nimimerkki. No ei vittu. Korkit auki ja... Ei vittu. Anna mullekin raakana. Mä otan höntsyntönsyt ja...
Sitten tää mukki. Jännitäni. Siitä sulla niinku erilainen iän, että mikä... Ei vi. Joku erilainen iän tuli, mitä se mä rupea noita inakosa pellille. Vedetään niin. Minä hommaan Espanjasta uudet pankkitilit ja mitä kukka ei tiedä yhtään mitään. Laittaa sinne supatonien rahat. Voipi lähteä kaikki vittuun sen jälkeen. Kari, Pablo, ei, Kari, El Chapo, Escobar, El Chapo, Joaquim, El Chapo, Pikkupusu. Ei. Liian vähän koskele. Fatti on kuulemma laittanut jonkun laskurin tuohon. Koet siitä lukee se myssyllä 8%. 8%. Nähdäpä minkä, en oo nähnytkö tuon. Tässä on lukko, että Idina hui suka biljat. Jos niitä kiftejä ei tule, niin sinä lähdet tänne. Ei kun se sanoo, että sinä laitat, lue oikein se vitulla. Se sanoo, että sinä laitat, menet tupakille ja sinä laitat. Ai jaa, minä että laitan. Lue, etkö sä tossa ollut? Joko pienellä näkyy äsken, mutta nyt näkyy isolla. Ja äsken on pänniä antamassa siitä, että joku sanoo, että ai vittu. Ei kun minä luin vierin kun pienellä lukin, kun minä en niin, että nyt näkyy isona mun teksti. On se näkee mulla huonot, niin varmaan pitää oppivalle lähteä joskus. Johan tuossa alla hammaslääkärissä käyty. Jos tullaan täytteen 12 mennessä se vielä 50, niin tehdään semmonen juttu, että kuka jopi ykkösellä linkkuviinapaukun, kuka häviää KPS:ssä, niin se jopi ykkösellä linkkuviinapaukun. Minkä KPS:ssä? Kivipavirrat. Niin että jos tullaan 100 subia täytteen, niin se kuka häviää, niin jopi ykkösellä linkkuviinapaukun. Ja minkä häviää? Kivipavirrat. Ja ykkösellä minkä linkkuviinapaukun? Niin, jos tullaan 100 subia täytteen. Kiitoksia. Välfrustuma subasi kanavan. Map 112 lahjoitti peräti 5 subia. Kiitoksia!
Tässähän tämä on Aleksi 000 lahjoitti peräti 5 subia. Kiitos. 36 supia. Katoppa, niin tässähän tämä me eilen... Kari lähti siitä tänne jääkaapille hyvin äkkiä. Mä kävin kaljassa. Mä kävin kaljan puikolla hakemassa tuolta.